No niin, tästä se lähtee. 3, 2, 1 ja 0. No, koetapas nyt kuolla. No, elääpä sotaa tommosia turhia damageja sieltä. Meidän sun ohtuu tänne. No. Voitahan se saa. Se voi tänään armotti kuuluttaa sillä kirvellä. Ei, se kirves ei ole erityisen hyvä ase siinä. Se on aika hidas oikeastaan, niin sen takia toi on tehokkaampi toi tolleen hypätä ja nyrkillä huittoa, kun mä en tiedä, miksi siinä on joku kovempi damage. Tai no, oikeastaan siinä on se, että se on nopeempikin. Että se ei kerkii nuo viholliset sitten läpsimään. Mut moro vaan. Moro vaan Dangolle. Ja siellä on lähtenyt viikko käyntiin. Vähän itse tuohon eteenpäin, koska mulla on vähän taipumusta tässä, niin liian nopeasti kääntyä tuota. Liian nopeasti kääntyä noissa piikeissä, niin sit mä oon aika usein sen takia. Oho, mä oon tässä koko ajan. Mulle ehkä niitä. Tässä mä yleensä otan jonkun yhden osuman silti, vaikka tähän semmoista kummosta patternia keksinyt. Aina mulla joku missaa näistä. Ei, nyt sentään ei ottanut osun. Hyvä oli nyt taas kun ei ole. No, tuppas nyt sieltä. Nyt se jäi tuonne. Au! No, koitapas. Okei. Parin tunnin työvuoro. Se on ihan kevyt aloitus tälle maanantaihin. Wow. Tätä en tykkää nyt, kun se hyppää sitten.
minkäslaisen kerhon ohjausta sun on sitten, jos pystynet paljastamaan. Se oli lähellä, että meinasin tupelta. Jes, se meni ok. Pienkulttuurikerho. Okei. Okay. Tässä on yksi ehkä semmonen niinku minun inhokkikenttä. Tämä alku tässä on semmonen mulla niinku, että mikä saattaa just sitten kun noi on ihan RNG noi, että mitenkö noi käyttäytyy, niin toivon hyvää RNG:tä noihin. Jes, nyt sattuu hyvin. Mutta tämmönen, sitten tulee tommosia vähän turhia läpsyjä. No onneksi se ei sentään lähtenyt. Vähän turha elämä meni siinä, mutta no ei oo mitään. Harvemmin nimittäin tuossa mulla menee ainakaan elämää, että tuolla tavalla. Yleensä mä vedän sinne lammikkoon, jos vedän, että damagen puolesta ei pitäisi kyllä noin käydä. Ai, nyt. Mitenkäs mä nyt noin hassuttelin? Anime-nördäystä. Ai, mitä minä nyt teen? Nyt tulee semmosia ihan epätyypillisiä osumia. Minkä minä en kyllä normaalisti niinku näihin kyllä osu. Mut ei kyllä saa tulla enää yhtään tämmöstä kuolemaa. Ja näihin mä en oo osunut vielä kertaakaan yhdelläkään kerralla. Tää on kyllä niinku semmoinen. Onneksi mä saan ehkä, kun en mä saakaan siihen pomotaisteluun kyllä energioita täyttää. Vaikka sehän on ehkä pelin helpoin bossi, mutta mutta kun sitä voi silti se mokata, vaikka mitenkä olisi pelin helpoin bossi, niin no, mennään vähän hitaamman kaavan mukaan, kun ei ole osunut siihen pikselit kohdalla, niin nyt on pakko vähän safeisti vetää. Ihan vaan tämän life-tilanteen takia. Aktiivinen animen seuraaja ole. No niin, toivotaan, että tämä menee hyvin, koska tämä jos mikään niin aiheuttaa feilauksia.
ihan loistavasti. Mitenkäs se nyt noin lähellä? Hei. Mäpä se tulee sieltä nyt noin lähellä. Mulla menee niin hyvin, että et se saat tulla niin lähellä. Sitten kentän vaikea hyppy tulee. Ai, nyt tuli vähän tommonen. Toi oli se vaikee just tossa, kun piti toi pikku. No niin, kyllä tää nyt pitäis mennä läpi. Mennään vielä ylös ja sit pitäis olla yksi hyppy vielä tonne vasta oikeelle. Joo. Nyt ei ole hätää eikä mitään. Gangster the chance. Ai sieltä tuli, vitsi kun mä unohan nämä piikit. Ja vielä! Mä en muistanut, että ne piikit oli noin pitkät. Tämä puoli ensin. No niin, next boss fight. Ah, ja heti virhe. Toista ei hyväksytä. Tänne sun, niinku... Jes. Meni se ihan ok silti. Tämä. Oi, oi. Wow! Selvisin vielä ilman osumaa. Yes. Tästä mä en kyllä tiedä selviänkö mä heis. Tässä tullaan väkisin mulle pari kuolemaa. Oppista! Mulla oli kyllä nyrkki mielestäni siinä. Kuolen nyt. Ai. Ah! Damn it! Jes. Nyt tulee kyllä kuolema tässä. Nyt vielä ollaan ilman kontinue päästetään. No. Nyt tässä. No. Jätetään safeisti nyt. No! No eikä! Ihan! Hei, nyt! Tapaa se! Nyt meni kyllä ihan turha elämä tuossa.
Oho, se lähtikin niin nopeeta nytten. No! Eikä! Yes. Joo, no niin, kohta loppuu Battletoad. Ai vielä se tuli. Ah. Huono RNG. Tosi huono RNG. Eikä, enkä keren. No vieläkö se teki? No niin, nyt kohta. Mä oon tässä tosi huono väistelemään. Ui, vitsi kun. Se on siinä. Battletoads. Totally awesome trio are united and ready for action once again. Well done, Ziz. No one can beat you when you get going. Ha! Don't bet on it. Bird Brain, I'll be back soon with a vengeance.